Kiitos Maari Tastulalle siitä muistutuksesta, että olemme ison edessä ja hartiamme ovat pienet ja luultavasti tuota, niin tulee lunta tupaan teht, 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 mm, tehdään me mitä tahansa. Tämä mun happama kommentti tuota, niin nousi mieleen tuossa, kun aamun somekeskustelua seurasi, että kuinka väärin köyhyysryhmä oli taas asioita miettinyt. Eli, Eli meillä on vahvistuksen hankala teema, tämä työllistyminen, työllisyys käsissä. Ei tiedetä, onko kyse kysynnästä vai tarjonnasta vai niiden puutteesta vai, vai molemmista. Riippuen tuota, niin sanojasta, niin aina näkökulma on vähän eri. Ja sitten tuon, on tämä vaikea sosiaalinen osallisuus, mitä se pitää sisällään ja sitten mitä nämä yhdessä yhdessä tuottavat. Ja tämän lievän tuota, niin epävarmuuden ja epämääräisyyden keskellä on pikkusen lähdetty miettimään sitä, että miten voisimme purkaa tätä sosiaalista osallisuutta, mitä se voisi tarkoittaa tässä ESR-maailmassa. Eli kaksi koordinaatioryhmää, Sokra ja Solmu, joiden alkuperäisiä nimiä en enää kykene muistamaan, niin tuota, ovat istahtaneet yhdeksi päiväksi pohtimaan, että mitä tämä sosiaalinen osallisuus voisi meidän kohdalla tarkoittaa. Ja siltä pohjalta on valmistellut sitten tämän, tämän alustuksen meidän koordinaatioryhmien näkökulmiksi tähän asiaan. No ensinnäkin, että mitä nyt tehdään toisin kuin aikaisempina ohjelmakausina, niin sieltä on punaisella nostettu ja vähän isommalla fontilla tämä. EUn ajatus, että joka viides euro tullaan uudella ohjelmakaudella laittamaan tähän sosiaalisen osallisuuden vahvistamiseen. Jotta vaikeuksista kärsiville vähäosaisille ihmisryhmille tulisi enemmän tukea. Eli tämä on iso, iso avaus, tämä tuota niin 20 prosentin kohdistaminen tähän sosiaalisen osallisuuteen, köyhyyden torjuntaan vaikka se ei suoraan sitten kerrokaan, että mitä sillä 20 prosentilla tulisi tehdä, mutta että pieniä, pieniä tota niin, täkyjä sieltä teksteistä voi löytyä. Se on ehkä tämä suurin muutos aikaisempiin ohjelmiin. No sitten on myös sukupuolten välinen tasa-arvo, miesten naisten mahdollisuudet, yhdenvertaiset mahdollisuudet. Nuorisotyöttömyys on nostettu yhdeksi teemaksi, erityisesti sosiaalisen yritystoiminnan näkökulmasta pyritään isompiin ajatuksiin, isompiin hankkeisiin kuin aiempina, aiemmilla kausilla. Rahoitusta pitää olla riittävästi, jotta saadaan tuota niin, pystytään vastaamaan ongelmiin, ratkaisemaan ongelmia. Sosiaaliset innovaatiot, ikään kuin uudistukset, suuret loikat, tämän tyyppiset on toiveissa sieltä EUn suunnalta. Ja myös se, että ESR ei pyri, pyri linnottautumaan omaksi rahoitusinstrumentikseen tai ne rahoittajat, jotka ESR-toimintaa tarjoavat ja ne hanketoimijat, jotka tässä maailmassa pyörii, niin ei toivota, että umpioiduttaisiin omaksi saarekkeeksemme tässä työssä, vaan eri tasoilla yhteiskuntaa pyrittäisiin Rikkomaan raja ja yhdistämään viranomaisten voimia. No sitten löytyy tällainen määritelmä tästä sosiaalisesta osallisuudesta. Siihen liittyy itsenäinen elämä, taloudellinen turva ja yhteenkuuluvuuden tunne. Nämä on ikään kuin suhteellisen selkeitä tavoitteita, selkeitä käsitteitä, mutta sitten siellä tulee se pikkusen haastavampi vaihe, eli tehokkaimmin nämä toteutuu työllistymisen kautta. Se työllistyminen on kaiken aikaa näissä ESR-dokumenteissa siellä taustalla, vaikka nostetaankin vahvasti myös uudenlaista näkökulmaa tähän tuota niin, köyhyyden torjuntaan. Tämmöinen teema-alue kuin tilaisuus kaikille on yksi näistä lohkoista, jota tuota, niin, joka erityisesti nyt sitten tätä sosiaalista osallisuutta vahvistaa. Ja sieltä löytyy neljä painopistettä, eli syrjäytymistä vastaan käsittelee syrjintää, ennakkoluuloja ja niiden poistamista, sosiaalista yrittämistä, erityisesti nuoret, pitkäaikaistyöttömät, maaseudun asukkaat, vammaiset, paikallisten kumppanuuksien uudenlaiset innovaatiot ja, ja niiden rakentaminen, ja sitten osallistava ote ikään kuin tämän aktiivisen politiikan kautta. Ja tässä yhteydessä on listattu joitain väestöryhmiä, joille ajatellaan erityisesti olevan apua tästä sosiaalista osallistamisesta. Entiset rikolliset, huumekuntoutuksessa olevat, romanien kaltaiset etniset vähemmistöt ja niin edelleen. Eli margin, ihmisryhmien ajaminen marginaaliin tuottaa pahaa, niin kuin Marittais tuli tässä yksilöesimerkissä kertoi, niin yhtä lailla ajatellaan, että erilaisten väestöryhmien syrjään ajaminen köyhdyttää heidät ja ajaa heidät sitten yhteiskunnasta ulos. No mitä se tilaisuus kaikille sitten meidän kohdalla voisi tarkoittaa? Meillä on tietysti tuota. Niin, huomenna tarkemmin kuulla, että mitä koordinaatiohankkeet tekee, mutta että toinen hanke, solmuhanke, pohtii kovasti, että miten saataisiin mitattua ja laskettua näitä asioita. Painotetaanko työkykyä, painotetaanko toimintakykyä vai, vai näitä molempia. Ikään kuin onko se työllistyminen suoraa vai epäsuoraa ja niin edelleen. Se tilaisuus kaikille, niin kuin tässä kuvassa on, niin se, se, ei ole mitään kummallista. Se on meidän jokaisen arjessa tapahtuvaa asiaa. Siellä on pukuherroja ja villapaitanaisia, siellä on postitlappuja ja yhdessä tekemistä. Ikään kuin kyse ei ole mistään tuota, niin erityisestä asiasta sosiaalisessa osallisuudessa, vaan että se on ikään kuin tätä arjen sujuvuutta, arjen toimivuutta niin, ettei ketään heitetä syrjää. No me siellä työpajapäivässä tuota, niin pohdittiin, että mitä tämä sosiaalinen osallisuus olisi, vähän käsitteenä. Ja päädyttiin siihen, että se on jollain lailla tämän syrjäytymisen vastakohta. Se on mukana olemista, se on tuota, niin vuorovaikutusta ja tekemistä, aktiivista toimintaa eri elämänalueilla, kuulluksi tulemista niin, että se oman, oma asema voidaan nostaa muiden kuultavaksi ja arvioitavaksi. Ja se on myös, ja mitä vahvimmin, niin kokemus. Sitä on vaikea ehkä mitata ystävien määrällä, harrastusten määrällä ja muulla. Se on kokemus siitä, että ollaan tekemässä yhdessä, jolloin tarvitaan jaettua kulttuurista, kielellistä ja muuta ymmärrystä, myös resurssien jakautumista kohtuullisesti tämän yhteisön kesken. No, Sitten tulee muistaa myös se, että, että julkinen valta ja palvelujärjestelmät edustavat vain yhtä osaa yhteiskunnan, yhteiskunnasta ja erityisesti ihmisten elämästä. Yksityinen elämä on ehkä kuitenkin se sfääri, jossa tätä sosiaalista osallisuutta tapahtuu vielä enemmän kuin julkisella puolella. Köyhyys ei ole. Vain rahan puutetta, vaan se on myös tätä vuorovaikutuksen, osallisuuden puutetta. Se on toimintamahdollisuuksien kapeutumista. Ei enää edes nähdä niitä mahdollisuuksia, joita kenties olisi käytettävissä. Se on tiedon puutetta, jolloin tarvitaan saattaa ihmisiä tämän meidän palvelujärjestelmän piiriin. Ja kun me edistetään sosiaalista osallisuutta yksilöiden tai ryhmien osalta, niin me pyritään herättämään ihmisiä ponnistelemaan oman elämänsä eteen köyhyyden poistamiseksi. Ei tuota, tuoteta välttämättä mitään valmista. Vahvistetaan sosiaalista pääomaa tietyillä alueilla. Kiinnitetään ja kiinnitetään ihmisiä erilaisiin yhteisöihin. Ja ehkä erityisesti sitten tässä ohjataan palveluiden äärelle. Se on toimintaa, ei passiivista antamista. No sitten kun mietitään. Tuota, niin tätä osallisuutta, osattomuutta, köyhyyttä ja näiden dialogia ihmisen elämässä tai yhteiskunnassa, niin ehkä tämä kuva on otettu tuon professori Juho Saaren ajatuksista, että ainakin 8-90 prosenttia on, menee Suomessa valtavan hyvin, ovat osallisia, ovat osa yhteiskuntaa, toimivat, mutta sitten on tällainen suhteellisen selkeä 10-15 prosentin ryhmä, tuo valkoinen kaista tuolla alareunassa, jotka ovat selkeästi osattomia, laadullisesti erilaisia tuota niin, väestöryhmiä. Ja sinne voi, voi päätyä erilaisia reittejä pitkin, ja tämä on oikeastaan nyt sitten tätä pohdintaa, että mitä me tässä koordinaatiohankkeessa voidaan lähteä miettimään vähän tarkemmin. Meidän tutkijat ovat pohtineet, että voi, voitaisiin vaiheistaa tätä osattomuutta tai osallisuutta niin, että katsotaan tuota, niin ainakin tämmöisen kolmen, kolmen tyypin kautta. Eli tuolla vasemmalla puolivälissä vihreä viiva on ihmisen elinkaari tai elämänkulku, jossa tapahtuu joku punainen piste, joku, joka muuttaa sen elämän suunnan, syrjäyttää, vie osattomaksi köyhäksi jossa pitää tapahtua sitten se joko syvenee tuota niin yksilön kohdalla sinne ihan kuolemaan asti, tai sitten tapahtuu joku käänne, että ihminen havahtuu miettimään, että pysyy hengissä, ja optimaalisesti vielä niin, että tapahtuu jotain, että hän palaa sitten osalliseksi. Toisaalta meillä on sitten semmoisia väestöryhmiä, vaikkapa vammaiset, jotka eivät ikänään ole olleet osallisia siinä mielessä, kun se osallisuus meille muille näyttäytyy niin tästä yhteiskunnan menosta. Eli he kulkevat kaiken aikaa tuolla tuota niin, osattomien ryhmässä. Ja tämä ensimmäinen piste joskus elämässä ei käy niin kuin strömsössä, tapahtuu jotain, tapahtuu jotain toista alkaa huonoja asioita kumuloitumaan, silloin tämä irtautuminen tästä osallisten yhteiskunnasta lähtee liikkeelle. Ja tämä on ehkä se vaihe, mitä voi miettiä, että, että alkuvaiheen pienillä toimilla olisi saavutettavissa pysyviä parannuksia tähän elämänhallintaan. Pelkät murheet eivät johda synkkyyteen, jos niitä lähdetään yhdessä ratkomaan. Hyvällä tuella ei mielenterveys romahda eikä joudu täysin irralleen tästä yhteisöstä. Tämä on ehkä semmoinen ensimmäinen kohta, mitä tässä ESR-koordinaatiossa tulee miettiä, että miten me voimme olla siinä ensivaiheen joukoissa näissä hankkeissa miettimässä, ettei tällaisia pahoja käänteitä ihmisten elämässä tapahdu. Kuitenkin sitten pitää mielessä se, että helposti hanketoiminnassa Tuota, niin pysyttäydytään siellä ehkäisevän työn puolella niin, että sitä on vaikea ikään kuin miettiä, että mihin se kohdistuu. Torjutaanko sillä osattomuutta vai, vai pidetäänkö yllä vain osallisuuden yhteisöjä. No sitten näistä, kun sanoin, näitä esimerkiksi kehitysvammaiset ovat usein läpi elämänsä Osattomia jossain mielessä, osattomia palkkatyöstä siinä mielessä kuin muut ja niin edelleen, niin silti on mahdollista, että erilaisista vaikeuksista ja vajavuuksista huolimatta ihmiset osallistuu sillä panoksella, kun se heille on mahdollista. Täysvaltaisina yhteisön jäseninä. Mulla on ilo käydä silloin tällöin kamuravintolassa, haminassa, nauttimassa ilmapiiristä ja hyvästä ruuasta. Siellähän on tuota, niin kehitetty tätä kehitysvammaisten ravintolatoimintaa ja tuota, niin tässä on heidän henkilökuntaansa, jotka ikään kuin ovat osallistuneet, tulleet osallisiksi, kun on räätälöity ja mietitty asioita vähän uudestaan. Eli pitkäkestoisella ja monialaisella tuella pysyviä parannuksia elämänhallintaan. Tämä vaatii sosiaaliturvan miettimistä, tämä vaatii asenteiden muuttamista, tämä vaatii yritystoiminnan uudelleenajattelua ja niin edelleen. No sitten sitä, sitä hetkeä ja meidän kohderyhmää, meidän, meidän asiakkaita tässä ESR-maailmassa, joilla tämä tavoite työllistyä voi olla aika kaukana. Silloin me puhutaan ihmisistä, jotka kenties vaatii pysyvää, loppuelämän kestävää ja monialaista tukea tähän elämänhallinnan taitoihin, mutta että silti voivat omalta osaltaan osallistua yhteisen toimintaan, niin kuin me varmasti täällä paneelissa tullaan kuulemaan. Ihmiset voivat hyvinkin rankoista historioista huolimatta olla mielekkäässä tekemisessä mukana. Tämä ehkä noin 30 nuori mies alaspäin menevillä portailla saattaa miettiä, että hän on 25 vuotta, ellei koko elämänsä ollut täydessä piinassa. Ja että miten hän tästä menee eteenpäin. Hän on täysin työ, työikäinen, mutta että näköalaton tulevaisuutensa suhteen. Millä herättää näitä ihmisiä miettimään sitä tulevaisuuttaan uudelleen? Kolmikymppisille tuntuu jo, että loppu hämmöttää, mutta meitä yli keski-ikäisiä niin kuin salissa on huomattavan paljon, niin tiedetään, että silloin se elämä vasta alkaa. Ja silloin alkaa myös vielä 30 vuotta työelämää tai toimintaa. Meillä on mielenkiintoinen hanke käynnistynyt useamman yliopiston ja, ja toimijan kanssa, jossa kerätään asiantuntijoiden näkemyksiä siihen, että miksi ihmiset ovat tässä jamassa kun tämä nuori rappusilla miksi hän ei ryhdistäydy ja lähde tuota, niin eteenpäin elämässä. Ollaan kerätty semmoisia tyyppitapauksia, ja yksi tulee mieleen, mikä, missä tuota, niin diakoniatyöntekijä kertoi 20 vuotta kestäneen asiakashistorian ikään kuin kuvauksen, että miksi tämä perhe on ollut 20 vuotta hänen asiakkaanaan, Isä, isä, sairastaa skitsofreniaa, äiti on vakavasti masentunut ja silloin kun ei ole masentunut, niin käy osa-aika töissä. Ovat eronneet, mutta lasten takia pitävät huolta ja ovat yhteyksissä toisiinsa ja pitävät huolta toisistaan. Lapsia on puolentusinaa, joista työikäiset ovat työttömiä tai, tai osa-aikatöissä, nuorimmaiset koulussa, harrastavat, mutta että sielläkin alkaa olla sitten, että nuorimmasta päästä sitten tyttö on mennyt vanhan miehen kanssa yhteen. Onko se rakkautta vai onko se ikään kuin kyvyttömyyttä nähdä, että, että elämässä on myös oman ikäisiä. Monenlaisia pitkiä tarinoita, pitkäkestoisia tarinoita on, on noussut, joissa hyvin vähän on sitä, maailmaa, että ihmiset tietoisesti olisivat siinä jamassa kuin ovat, mutta syystä tai toisesta eivät pääse ikään kuin siitä irti. Näillä ESR-hankkeilla toivon mukaan me lähdetään herättelemään ihmisiä täällä näistä maailmoista ja miettimään tulevaa. No sitten tässä oikeassa reunassa pitkäaikainen asunnoton saattaa kuvitella, että hän ei. Hänkin työikäinen, mutta ei varmasti Björn Walrus haastamaan pankkiirin ammatissa. ei lähde kouluttautumaan ikään kuin keskiluokkaiseen elämään ja siihen, mutta että voi toimia monella lailla yhteisönsä eteen ja laittaa asioita järjestykseen. Mutta voi tarvita myös läpi elämänsä erityistä tukea. No sitten tuolla vasemmassa alakulmassa on pipopäisiä, lippahattupäisiä tuota niin, ihmisiä, jotka ovat läpi elämänsä tosiaan olleet ikään kuin täällä pikkusen marginaalissa. Mutta joskus voi tapahtua, ei ihmeitä, vaan hyvä työ palkitaan. Eli... Vertikurikan nimipäivät on hyvä esimerkki siitä, että, että kaikkia ei tarvitse tehdä tietyn muotin mukaan, mutta että kaikilla pitää olla into ja halu mennä elämässään eteenpäin. ja Joskus voidaan murtaa monenlaisia rajoja osallisuuden ja osattomuuden välistä. Sitten hyvinvointivaltio on aika monimutkainen koneisto. Ja tuota, niin on välillä vaikea miettiä, että ke, kenen vastuusta tässä nyt puhutaan, kun puhutaan osattomien, osattomista huolehtimisesta. Se ei välttämättä kuitenkaan ole mitään atomifysiikkaa tai rakettitiedettä, ellei me sitten itse ikään kuin mene mukaan siihen, siihen keskusteluun, että emme voi tehdä tätä, koska tuo säännös kieltää sen ja sitä tätä ja tuota. Ikään kuin se on loputon, loputon tie Etsiä syitä, miksi emme puutu johonkin. Kun kehittyviin maihin mennään kertomaan, että miten heidän pitäisi asiat tehdä, niin silloin, silloin suomalaisetkin tekevät sen aika yksinkertaisesti. Tässä on yksi malli siitä, miten lapsen oikeuksia voidaan jossain yhteisössä parantaa. Ikään kuin tällä samalla tuota niin, Karvalakkimallilla voisimme kenties lähteä miettimään, että mitä tässä kaupungissa, mitä tässä yhteisössä pitäisi tehdä, jotta osattomimmat pääsisivät osallisiksi. Mietitään, keitä siellä on paikalla, minkälaisia rooleja heillä on. Sitten lähdetään miettiä, että hyväksyykö nämä ryhmät sitä, että heidän pitäisi olla vastuussa. Jos hyväksyvät, niin onko heillä valtuuksia siihen, onko kalunoita riittävästi. Ja jos, jos on niin onko heillä resurssia, tietoa, taitoa toteuttaa näitä muutoksia. Et aina ei ehkä tarvitse lähteä miettimään sitä lainsäädännön tuomista esteistä, vaan lähteä miettimään vähän puhtaalta pöydältä, niin kuin esimerkiksi siellä Kamuravuntolassa on luultavasti tätä konseptia hyödynnetty. Lähdetään sieltä ihmisten suunnasta liikkeelle. Tässä on meidän postit lappuja Sokra- ja Solmu-hankkeen työpajapäivästä. Meidän mielestä osallisuus on tärkeää, se lisää hyvinvointia ja sen takia se on kaiken tämän meidän koordinaatiohankkeen ydin. Mutta me ei suoraan tehdä töitä kohderyhmien kanssa tai meidän kohderyhmät ovat vähän erilaiset, eli nämä hankkeet, viranomaiset ja niin edelleen, niin, niin me, meidän tehtävänä on sitten ikään kuin valaa uskoa, muille tähän muutokseen ja todeta se, että yhdessä olemme enemmän, ei tehdä yksittäisiä pieniä projekteja, tehdään isompia ohjelmia, mietitään tavoitteita yhdessä, huolehditaan siitä, että tulokset on jaettavissa, se on tut, perustuu näyttöihin, se on tutkittua tietoa, mitä lähdetään jakamaan ja pyritään takaamaan kaikille näitä mahdollisuuksia. Eli tämä toimintaympäristö tällä hetkellä ehkä erityisesti nyt sote-päätöksistä johtuen niin on liikkuva ja vaihtuva. Toisaalta se voi suoda mahdollisuuksia, Et nyt on aika tehdä niitä isoja asioita, niin kuin Maarit taas tulla tuossa sano, lähteä miettimään ohjelmallisesti asioita, tekemään yhteistyötä ja verkottumaa. Eli meidän nähdäksemme Kannattaa pilkkoa tätä sosiaalista osallisuutta, ehkä näitä hankkeita kolme, kolmen tyyppiseen. Et meillä on näitä pienillä toimilla nopeasti tehtäviä pysyviä parannuksia. Niihin on erityyppisiä hankkeita. Sitten on haastavampien ryhmien kanssa tämä pitkäkestoinen ja monialainen tuki, josta kuitenkin voi seurata määrätietoisen työn jälkeen ihan hyvää. Ja sitten pitää hyväksyä myös se, että, että meillä on työikäisiä ihmisiä jotka tulevat tarvitsemaan pysyvää ja monialaista tukea läpi elämänsä. Ja heidänkin kuuluu olla osallisia. Kiitoksia. No niin, nyt olisi mahdollisuus tehdä muutama kysymys. Ja nopeimmat voittavat hitaat, niin kuin aina elämässä. Käsi ylös. Tiedätte varmaan, että täältä ei koti lähdetä ennen kuin jokaisessa tilaisuudessa jotain on kysytty. Muuten ovet suljetaan, lounasta ei tarjoilla. Mulla on sulle kysymyksiä. Sä sanoit vähän niin kuin, että työ- tai toimintakyky. Kumpaa sä painottaisit? Mä haluaisin painottaa sitä toimintakykyä, mutta että kun mä luen niitä EUn paragraafeja, niin se työ tulee aika vahvasti siellä esiin. Eli tuota niin, ne pitää olla molemmat mukana mutta että ikään kuin joidenkin ryhmien kanssa pikavoittoja ei voi saada. Niin kun mä katoin tota, jota sä epäilit, että hänen Björn Wahlroosille enää haastetta anna, niin mietin, että työmarkkinat ja hän. Mm. Onko hän niin kun se, josta kannattaa ensimmäisenä tässä hankkeessa luopua siksi, että hänestä ei ehkä työkuntoista, ei. työmarkkinoille tule? Ei kannata luopua. Ei. Mm. Eh ehkä erityisesti toivoisin sinne pientä uutta työn määritelmää niin, että se ei tarkoita sitä palkkatyötä toimistossa, vaan se tarkoittaa muunlaista työtä yhteisönsä hyväksi. Niin kuin varmaan kuullaan tässä kahden päivän aikana hyviä esimerkkejä siitä, että se on mahdollista. Kaikki kykyjensä mukaan hommiin, vaikkei se nyt sitä palkkatyötä olekaan. Nyt yksi kysymys, ole hyvä. Mikrofonia onko meillä? Jos ei ole, niin käytä kovaa ääntä. Marianna Setkonen Lapin yliopistosta. Tähän jatkoa, jatkoa vaan tähän tavoitteisiin, työhön ja toimintakykyyn. Että on tietysti vielä iäkkäiden ihmisten ryhmä, joka on työuransa tehnyt ja jonka osallisuus mielestäni myös on, on tärkeä ja huomioitava, vaikka, vaikka usein tietysti, tietysti nämä poliittiset kär, kärki kohdentuu siihen, että poistuvat työmarkkinoille käyttöön tai tehdä jotakin muuta, muuta työtä, mutta iäkkäinen osallisuus. Kuuluvatko Summelästä myös iäkkäät ja heidän sosiaalinen osallisuutensa tähän hankkeeseen vahvasti? No eivät kuulu siinä mielessä, että me puhutaan työikäisistä nyt, mutta ikään kuin ikääntyvät työikäiset, niin siellä, siellä mennään jo näinä eläkeikävuosina niin aika ihmisen elämänkaarissa aika pitkälle. Mutta ikään kuin se työikäinen on tässä väliä kehikko, missä liikutaan. Ja sitten vielä yksi tällainen... Tota kun tykkään näköjään kovasti tehdä itse kysymyksiä, niin yksi kysymys vielä sulle tai toteamus. Mulla on jäänyt lähtemättömästi mieleeni aikoinaan, kun haastattelin perheterapeutti Florian Schmittiä, joka oli Turussa tehnyt niin kuin epävirallisen tutkimuksen omista ää, ikään kuin mielenterveyslapsipotilaistaan, ikään lapsi potilaistaan, joita hän oli kohdannut. Siellä oli yksi yhdeksänvuotias poika, ja Florian Schmitt tutki ikään kuin kaikista papereista ja tilastoista, Ää, miten tämän pojan ikään kuin elämä viranomaisten kanssa oli sujunut. Poika oli sillä hetkellä yhdeksänvuotiaana lähes toivottomana tapauksena vihdoin päässyt lastenpsykiatriselle osastolle pysyvään hoitoon. Ja olisi kiva arvata, arvaa, kuinka monta viranomaista asiantuntijaa häntä oli ehtinyt yhdeksän vuoden aikana auttaa ilman, että siitä oli seurannut siis sitä, että hän olisi parantunut, vaan mennyt huonompaan suuntaan. No, arvelisin, että jonkun verran sadan päälle. Okei. No sitten tämä ei ole mikään, tähän on suorastaan optimistinen tulos. Siitä oli vain vähän yli 60. Mutta siis ajatelkaa, yhdeksän vuotta 60 asiantuntijaa, ja ikään kuin voisi sanoa, että se tulos ei ollut kovin kummonen. Ja tota, tästä mä niinku mietin, että tarjooko tämä hanke sun mielestä myös sen mahdollisuuden, että voitaisiin oikeasti aika kriittisesti ja ehkä aika radikaalistikin miettiä myös niitä palvelujärjestelmiä. To, toimintatapoja. Ehdottomasti. Tässä oli pieni johdatus. Joo, huomasit, y että... y ymmärsin kyllä. Joo, hyvä. Joo, ehdottomasti tämä tarjoaa, ainakin ikään kuin rahoittajakin on sitä mieltä, että ryhtykää tekemään yhdessä ja miettimään isoja mm. asioita ja uudistamaan järjestelmiä, että ei ole tosiaan näitä 63 vartin tapaamista, mm. jotka eivät ikään kuin kumuloidu sitten siinä eteenpäin. Me ollaan yli ajan, mutta ei haittaa. Anna tulla vaan. Eli ole hyvä puheenvuoro. Tuolla on nyt mikrofoni tulossa. Anna noihin nuoriin miehiin vähän vauhtia nyt. Ja tosiaan toivon, että te esittelette Alo. itsenne vielä aina puheenvuoron alussa, niin samalla jää kasvot mieleen. Se on markkinataloudessa tärkeää. Timo A. Tanninen, sosiaali- ja terveysministeriöstä. Minulla on ennen hallintoon siirtymistä tutkijatausta ja se mitä sanon, niin tuota, <coughs> ei välttämättä ole sosiaali- ja terveysministeriön virallinen kanta, mutta tuota, <coughs> olen ollut aikaisemmin vähän mukana myös rakennerahasto toiminnassa ja totta kai ne ohjelmat on kirjoitettu työkärki ja tavoite edellä, mutta kun otetaan huomioon se haaste, mikä tällä toimintalinjalla on, tavoittaa kaikkein vaikeimmassa asemassa olevia henkilöitä. Ja jos heille voidaan hanketyöllä tänä ohjelmakautena tarjota mielekästä elämänperspektiiviä siihen osallisuuteen ja aktiivisempaan kansalaisuuteen, niin koko kansantaloudelle, jos ajatellaan, että vaihtoehtona esimerkiksi nuori jää kiinni niin sanottuun sosiaaliturvakansalaisuuteen, siis koko elämässään ei saa mitään muuta tuloa kuin sitä niukkaa perustuloa, ja oliko se niin, että se oli Euroopan neuvosto, joka antoi Suomelle pyyhkeitä, että meidän turva on riittämätön, niin ne saavutukset kokonaisuudessaan ää, täytyy nähdä niin, että jos tällä toimilla pienin askelin saadaan sitä ihmistä eteenpäin, että luodaan sellaista aktiivisemman kansalaisuuden perspektiiviä ja osallisuutta ja mie kiinnekohtia mielekkäiseen tekemisiin, olisi se sitten joskus osa-aikatyötä tai harrastamista tai aktiivista kansalaisjärjestötoimintaa sen sijaan, että on väärinkäyttöä, ja rikollisuutta, terveyden tuho tuhoamista ja todella sitten luo sitä tarvetta niihin monialaisiin palveluihin, joka maksaa miljoonia miljoonia elämänkaarin aikana. Niin täytyy nähdä tämäkin myös niin kuin tavoitteena, eli tuota, toivoisin, että kaikissa hankkeissa myös otettaisiin tämä, tämä niin kuin niin kuin vaatimattomat tavoitteet ensi alkuun, se saattaa sitten vuosien kuluessa tuottaa se osa aikatyön ja työ, työ, työllistymisen ja nuorten osalla pikkuhiljaa pääsemään siihen koulutukseen kiinni ja niiden omien tietotaitojen kehittäminen, kun jokaisella on joitain resursseja. Tämä oli lähinnä tällainen kommentti. Hyvä. Eli kohti hyvää elämää voisi sanoa myös näin. Se on yksi tavoite. Oikein paljon kiitoksia, isot aplodit. Jatketaan keskustelua.